kaikki hetken kuluttua valmista sitten tähän kamppailuun. Molemmat joukkueet siis selvittivät tiensä jatkoon ongelmitta. Feridun Mohammadi pistää siitä kellon käyntiin ja näin käynnistyy tämä Suomen Cupin ottelu. Siitä ei kuitenkaan Pita pysty hyödyntämään, sitten aika kova liuku siinä keskustassa ja siitä tulee vapaa potku. Lumisade myöskin jälleen alkanut tuo oman lisämaustensa tähän otteluun, kun nyt tulee lupa. Tammilehto ei lähde laukomaan, vaan nostaa sinne boksiin ja sitten lähtee Saksarilla! Killa johtoon 1-0! Saksari maali sitten tähän perjantai-iltaan. Killa johtaa. Killan ensimmäistä kulmaa. Siihen tulee myöskin Markkula tarjoamaan lyhyttä vaihtoehtoa. Mutta Tammilehto nostaa sinne boksiin ja sieltä taustalta seuraava yritys. Ja lukemat 2-0 ja se on Ronneback, joka iskee Killan 2 maalin johtoon. Ja kyllä tämäkin maali on aika komea, vaikka se sieltä vähän kimpoileekin Bekille, niin hyvä osuma tulee kuitenkin palloon ja se painuu sinne verkon perukoille ohi maali Ismail Peuranen. Siinä ei Peuralla ole mitään saumaa. Näytti siltä, että useampikin pelaaja pisti tuossa tauolla tai tähän jaksolle palatessaan pipon päähän, mutta Tammilehto edelleenkin painaa siellä kuula paljaana ja nyt on sitten kuula verkossa ja se on Teemu Penninkangas, joka onnistuu. Ja kyllä näkee tuuletuksista, että maistuu hyvältä. Penninkankaalla oli niitä paikkoja edellisessä Suomen Cupin ottelussa. Nythän se paikan pystyy käyttämään ja jälleen kulmasta onnistuu Killa tässä ottelussa ja siirtyy 3-0 johtoon. Tammilehdon kulma tulee siihen etutolpalle ja jälleen on lähellä, mutta siitä ei kuitenkaan Killa onnistu, ei ainakaan vielä. Edelleen tilanne jatkuu, Penninkangas laukoo ja nyt kun on sitten saatu pää auki, niin se aukeaa ihan kunnolla. Ketsuppipulloa kun vähän ravistaa, niin alkaahan niitä maaleja tulla. Teemu Penninkangas iskee saman tien illan toisen osumansa. Ja näin Killa tässä kamppailussa 4-0 johtoon. Päässyt niin paljon palloon, nyt kuitenkin pallo on sieltä kimpoilla. Ja mikä on tuomio tästä? Se on keltainen kortti nähdäkseni Ville Galle. Jare Brandt sieltä kehiin, kun sitten pomppii pallo verkkoon! Pita kaventaa 4-1 ja nyt Lassi Hurskaiselta sitten lipsahtaa. Näin onnistuu Pitäjänmäen Tarmo ensimmäistä kertaa tänään. 4-1 lukemat, vajaa vartti vielä tätä kamppailua jäljellä. Lukemat 4-1 Killalle. Nyt olisi sitten mahdollisuus tästä iskeä. El Azri laukoo! Ja Pita kaventaa! Tänään on kyllä nähty komeita maaleja ja tämä menee kyllä ihan sinne kärkipäähän yhdessä sen Mauro Severino Saksarin kanssa. Olipa ihana laukaus sinne takakulmaan. Riyad El Azrin veto putoaa. Maali nyt ei sinänsä lohduta mitään. Kaksi jos tekee, niin pääsee vielä sinne rankkarikisaan. Mutta nyt tulee sitten Killa. Ja nyt on kiire, kun Mettälä tulee tilanteeseen kovaa ja pallo viedään pilkulle. Peura kolaa Mettälän kentän pintaan. Taitaa ottaa tästä keltaisen kortin myöskin itselleen. Katsotaan. Ei sieltä vielä kortti nouse, mutta jälleen on Killalla mahdollisuus siirtyä 3 maalin karkumatkalle.
Ismail Peuralta hyvät liikkeet siellä maalilla. Pojat, myös Peura selvittää tämän tilanteen. Ei saa Jesse Halonen tästä laitettua palloa verkkoon, vaan Ismail Peura pitää vielä Pitäjänmäen Tarmon mukana tässä kamppailussa. Tuo ei tässä kuitenkaan onnistu. Ja näin saa Killa tämän tilanteen purettua ja sitten on kiire toiseen suuntaan. Mettälä laukoo ja 5-2. Nyt tapahtuu sitten isoja asioita kentällä. Ensin toisessa päässä pelaajat vaativat rankkaria mahdollisesta käsivirheestä. Sitä ei tuomarista kuitenkaan anna. Näin on tämä kamppailu päättynyt. Killa voittaa Suomen Cupin ensimmäisen kierroksen ottelun Pitäjänmäen Tarmoa vastaan lukemin 5-2.